Tervetuloa LP Groupin webinaariin suurteholaserin mahdollisuudet kone- ja laitevalmistuksessa. Eli meillä on nyt tämän syksyn aikana ollut tämmöinen LP Groupin webinaarisarja ja tänään sitten perehdytään tämmöiseen konkreettiseen tekemiseen, eli mitä tämmöinen nykyaikainen suurteholaseri käytännössä tarkoittaa. Ja tänään katsotaan, että minkä tyyppinen ja millaisilla ominaisuuksilla me ollaan se kone hankittu. Eli tämä konehan, mikä meille tulee käyttöön, niin on itse asiassa nyt saapunut Suomeen ja ensi viikolla alkaa asennukset Nummela-tehtaalle. No, minkälainen kone se on ja mitä se niin kuin mahdollistaa, niin sitä katsotaan vähän, että minkä tyyppisiä ominaisuuksia tässä tämmöisessä koneessa on. Sitten tämmöisen tehokkaan laserin vaikutukset siihen osatuotantoon, että mullistaako se millä tavalla tai minkälaisia mahdollisuuksia tuo ja kuinka me päästään sitä sitten hyödyntämään sekä meidän omassa tuotannossa että sitten varsinkin asiakkaiden käyttöön. Ja sitten katsotaan vielä, että mitä ne hyödyt, ihan konkreettiset hyödyt on sen asiakkaan kannalta, eli eihän me koneita hankita sen takia, että meillä olisi hauskaa touhuta niiden kanssa, vaikka varmaan sekin voi olla yksi tarkoitus tämmöisessä konepajan yrittämisessä, mutta kyllä se, niin kuin se tarkoitus, mikä kaiken kaikkiaan on, niin on pitkälle sitten se, että saadaan sinne asiakkaalle valmistettua niitä tuotteita ja komponentteja ja sen tyyppisiä. Aloitellaan vielä sillä tavalla, eli Lassi Otranen minun nimi, jos ette ole aikaisemmin törmännyt tämän näköinen kaveri, ja toimin LP Groupilla myyntijohtajana. Minun hommana oikeastaan niin auttaa meidän asiakkaita löytämään erilaisia ratkaisuja niihin kone- ja valmistushaasteisiin ja omaa taustaa tosiaan löytyy kohta 20 vuotta konepajamaailmassa niin yrittäjänä ja yksiköiden vetäjänä ja sen tyyppistä. Ja nyt tässä LP Groupissa tosiaan toimin myyntijohtajana. Ja esimerkiksi semmoinen henkilö, että jos tulee kysyttävää LP Groupin kyvykkyyksistä tai osaamisista, mahdollisuuksista, niin minun puoleen näissä asioissa niin voi kääntyä. Joo, ja tämän päivän aiheeseen, eli tämmöinen 40 kilowatin kuitulaser, että mitä se niin kuin oikeasti tarkoittaa. Nyt tämä tekniikka näiden laserien valmistuksessa on mennyt niin kuin valtavasti eteenpäin. Tänä aamuna sain itselleni kerrottua sellaisia asiaa, että näitä virtalähteitä on hyvin monen tyyppisiä ja olen kuullut niin, että 150 kilowattinen on suurin laite, mitä on tällä hetkellä laitettu tällaiseen levyleikkuriin, eli metallilevyleikkuriin. Mitä se 150 kilowattia tarkoittaa, niin se on valtava teho ja sillä varmaan pystytään tekemään metallin kanssa vaikka kuinka paljon, mutta niin kuin perinteisesti Suomessahan tai sanotaan, että maailmalla ja ohutlevyteollisuudessa niin laserit ja tehot on lähtenyt ihan 1 kilowattista ja pitkään oli niin, että 4 kilowattia oli jo tehokas laite ja sillä leikattiin ohutlevylaatuja muutamasta millistä aina 8 milliin asti ja sen jälkeen ne tehot on sitten pikkuhiljaa lisääntynyt ja yhä enemmän otettu niitä käyttöön. No meille, mikä nyt on laite tilattu ja asennukset alkaa ensi viikolla, niin siinä on tosiaan tehoa 40 kilowattia, eli 10 kertaa enemmän kuin esimerkiksi laite, jota itse olen pyörittänyt tai seurannut vierestä, en ehkä ole pyörittänyt, mutta seurannut vierestä Kangasniemellä ja 10 kertaa tietysti enemmän tehoa, niin voisi äkkiä päätellä, että se tarkoittaa sitten 10 kertaa paksumpaa levyä ja 10 kertaa tehokkaampaa tuotantoa. Ja varmasti se osittain näin on. Miksi me on sitten LP Groupille tämän kokoinen laite hankittu, niin tämä on hankittu oikeastaan sen takia, että tällä laserilla on lähdetty korvaamaan meidän aikaisempia poltto- ja plasmaleikkausta, eli omassa tuotannossa raskaampiin rakenteisiin menneet osat niin on tähän asti valmistettu pitkälti niin kuin plasma- ja polttoleikkaamalla ja nyt tämän laserin tuoman tehon myötä niin odotetaan selkeästi parempaa leikatun pinnan laatua ja tietenkin sitten tehokkaampaa tuotantoa.
No, miksi teollisuus siirtyy paksumpiin ja vaativampiin rakenteisiin, niin se tulee oikeastaan sieltä niin kuin isommista ajureista, mitä pelkästään tämmöinen konepajayritys pystyy vaikuttamaan. Eli mitä isompi mittakaava ylipäätänsä niin kuin koneissa ja laitteissa on, niin sitä tehokkaammin pystytään olemassa olevia resursseja kuluttamaan ja saamaan sitten niille yrityksille hyötyä. Että varsinkin niin kuin maanrakennuskoneissa ja kaivoskoneissa, kaivosteollisuudessa, erilaisissa isoissa prosessilaitteissa yhä isommat ja tehokkaammat ja suuremmat laitteet on niin kuin nykypäivää. Niillä saadaan isompia massoja liikuteltua ja saadaan yksikkökustannuksia sitten vaikka liikutettua maakuutiota kohti niin pienemmiksi. Toisaalta sitten taas samaan aikaan niin näkyy isojen koneiden suunnittelussa näkyy semmoinen trendi, että nykyaikaiset monipuoliset suunnitteluohjelmistot mahdollistaa erilaisten moduulirakenteiden, kennorakenteiden valmistamisen ja toinen suuntaus on sitten se, että isojakin koneita pystytään rakentamaan yhä tehokkaammin, yhä vähäisemmillä materiaaleilla mitä aikaisemmin, mutta se on ehkä vähän eri teema, mitä tänään keskitytään. No sitten myöskin tämän laserin, sanotaan, kun vaihdetaan sitä leikkuutekniikkaa sieltä polttoleikkauksesta, plasmaleikkauksesta sinne laserteknologiaan, niin selkeästi se nopeus ja laatu on parempi, eli pystytään leikkaamaan nopeammin, useampi metri minuutissa, pinnan laatu on selkeästi parempi ja sitten tietysti jotakin työvaiheita voidaan vähentää, eli tehokkaalla laserilla niin esimerkiksi päästään huomattavasti pienempiin reiän läpimittoihin kuin vaikka polttoleikkaamalla. Ja nämä oli oikeastaan niitä syitä, minkä takia lähdettiin tämmöistä investointia tekemään ja käytännössä meillä tämä LP Groupin investointi niin perustui siihen, että nämä aikaisemmat polttoleikkauskoneet, plasmakoneet, mitä meillä on Groupissa ollut, niin ne on tullut tiensä päähän ja ei ollut enää siinä kunnossa, että meidän kannattaisi niitä lähteä enemmän modernisoimaan tai muuta, ja siinä yhteydessä sitten päädyttiin laserleikkaukseen, eli ihan aidosti tekemään näiden raskaiden osien valmistukseen niin uudenlaisia koneita. Tämä ei ole mikään niin markkinakikka, vaan oikeasti me tarvitaan sitä konetta, että nyt tällä hetkellä näitä leikkeitä, paksumpia leikkeitä, niin sekä leikataan itse niillä polttoleikkausplasmalaitteilla, mitä meillä on Nummelassa, ja nyt tämän joulukuun, tai sanotaan, että seuraavan 2-3 viikon aikana, niin sitten oikeastaan kaikki laikkeet nyt on aikana, niin ostetaan ulkoa, mitä ei ole nyt aikaisemmin keretty tekemään, ja tämä tulee korvaamaan, tämä investoitu laser tulee korvaamaan sitten isolta osalta, tai sanotaan, että meidän tavoite on se, että tämän jälkeen pystytään kaikki paksummat leikkeet sitten valmistamaan itse, eli tämä on siinä se pointti. Ja tässä on sitten vähän tekniikkaa, että minkä tyyppinen kone on ostettu ja ollaan asentamassa, eli työalue, arkkikokoinen niin 6 x 2,5 metriä paletin vaihteella, eli hyvin tämmöinen tai sanotaan, että tyypillinen kone, mitä nämä niin kuin yleensä on, eli siellä on toista levyä, toista leikkuuta voidaan purkaa sillä aikaa, kun tuolla koneen sisällä se laserpää työskentelee sitten jo seuraavia osia. Teholähteenä on tämmöinen Max Photonicsin 40 kilowattia, eli tosiaan 40 000 wattia, niin ihan merkittävä laite kuitutekniikalla. Päästään kapasiteetteihin niin valmistajan ohjeen mukaan tämän 0,5 milliä ohuimmillaan ja sitten taas paksuimmillaan 60 milliä. Tuo on se luvattu ja sanotaan niin, että kauppasopimuksessa myöskin niin sovittu niin, että noihin paksuuksiin päästään ja tietysti varmaan käytännössä voi olla sitten paksumpaakin, mutta sitten laadun kustannuksella. Sitten tämä viisteleikkuu-tekniikka on meille niin kuin uusi. Meillä aikaisemmissa polttoleikkausplasmakoneissa niin viisteleikkuu mahdollisuutta ei ollut laisinkaan. Ja tämän viisteleikkuu on tietenkin vähän kapean, tai sanotaan, että ohuempia mahdollisuuksia, kun lähdetään miettimään. Eli sehän on niin kuin 2 neliöjuuri kertaa levyn paksuus on se mahdollisuus, mitä päästään sitten, eli 1,4 kertaa se levyn vahvuus on se, mihin yletytään sitten niin kuin viistellä, jos 45 asteen kulmassa leikataan, niin tarkoittaa sitä, että terästä, jos halutaan koko levykappaleen leikata täysin
viisteelliseksi, niin silloin levyn vahvuus maksimissaan 50 ja sitten ruostumattomasta 30 milliä paksussa levyssä niin vielä päästään, mutta käytännössä ainahan sitä ei koko levy vahvuutta leikata. Kone on myöskin varustettuna nykyaikaisella servotekniikalla, isot servomoottorit, kerran kun on nähnyt laserleikkurin, niin kaikkihan ne on samanlaisia, eli tuonne jäykkä runkorakenne ja siellä on sitten erilliset kaseetit, mitkä vaihtaa sitä levyä. Ja sitten on näitä automaattisia toimintoja, niin varmaan kaikilla valmistajilla nykypäivänä samanlaiset, eli pystyy alkaa tekemään uusia lävistyksiä, ei tarvitse nostaa sitä leikkuupäätä ylös, eli fly-cuttia ja sitten on fastbackia, mikä muistaakseni on sitä, että jos sähköt katkeaisi kesken kaiken, niin voidaan jatkaa sitä levyä sitten siitä, mihin leikkuu jäi. Nopeat lävistykset, eli päästään tekemään niitä pieniä reikiä ja käytäntö sitten näyttää, mikä meillä on vaikka reijän koko sitten 20-sissä levyissä. Että aikaisemmin 20-seen levyyn niin ei ole päästy kierreikiä juurikaan tekemään, niin katsotaan, onko se tämän jälkeen mahdollista ja miten se siellä edistyy, niin se jää nyt tulevien viikkojen ja koeajojen kautta sitten nähtäväksi. Muuta sitten tämmöisiä pikaisia, tai sanotaan automaattitoimintoja, niin on nämä levyreunatunnistamiset ja automaattiset kalibroinnit, eli leikkuupään asetukset pystytään kalibroimaan sen levyn mukaan ja suuttimen puhdistukset ja kaikki tämän tyyppiset on niin kuin automaattitoimintoja, mitä varmaan tänä päivänä lähes kaikissa koneissa on, ja varmaan koneita ei kannata ostaakaan sitten, jos ei niitä ole. Harva enää lähtee manuaalisesti sitten leikkuupäätä putsaamaan, mikä oli vielä 10 vuotta sitten varmaan ihan yksi tärkeimmistä toiminnoista sen koneenhoitajan päivittäisissä rutiineissa. Tosiaan noita leikkuun nopeuksia, niin tämä laaserihan sitten rupeaa antamaan semmoisia nopeuksia, mitä aikaisemmin polttoleikkauksessa, plasmaleikkauksessa ei ole niin kuin päästy likimaankaan, eli 7-8 metriä minuutissa 20 millisellä levyllä, ja sehän on jo semmoinen tyypillinen koneen rakennuksen runkopalikka, millä tehdään jo aika isojakin koneita, niin tuo 7-8 metriä on hyvä vauhti, ja sitten kun mennään tuommoiseen käytännössä vaikka 40 milliin, niin 1,5–2 metriä minuutissa on hyvä vauhti. Ja kun tuossa verrataan sitten vaikka 30 millimetrin levynopeutta, eli 3–4 metriä minuutissa, niin käytännössä se on plasmaan leikattuna noin 2-kertainen ja polttoleikkaukseen jopa 5-kertainen. Eli plasmaleikkuussa niin päästään mustassa teräksessä 30 millisessä niin noin metrin, tai sanotaan metrin – 2 nopeuksia, ja polttoleikkauksessa jäädään sitten selkeästi alle metrin minuuttinopeuksiin, niin kyllähän tuo vauhtia ja tehokkuutta aika paljon tuo selkeästikin enemmän. Ja samoin sitten nämä nopeat lävistystekniikat, eli varmaan moni on nähnytkin, miten ohutlevyjä leikataan, niin tämmöisissä ihan 1–2 levyissä niin se lävistys on hyvin nopeata, että sitä leikkuupäätä ei tarvitse nostaa laisinkaan ja lennosta leikataan pieniä reikiä, niin nämä samat tekniikat nyt on tehon kanssa näissä paksummissa materiaalissa, eli sitä yksittäistä reikää ei tarvitse enää alkaa sekuntitolkulla hieromaan, vaan mennään läpi, että heilahtaa, voisi sanoa ehkä tuolla tavalla. Ja sitten tämä teho ja se servo-ohjaus, eli sen odotetaan, että se pinnan laatu myöskin siinä leikkauspinnassa on sitten ihan eri tasoa. Varmasti ihan eri tasoa kuin plasma- ja polttoleikkauksessa, mutta varmasti päästään jopa sen tyyppisiin, että se lopputyöstäminen sen reunan osalta on sitten selkeästi vähemmän. Ja siihen työstämiseen tietysti liittyy sitten myös tämä asia, eli nyt kun se viistepää tai hankittu kone sisältää sen viistepään, niin päästään sitten selkeästi tekemään sen tyyppisiä töitä, mitä aikaisemmin on tehty sitten erillisenä työvaiheena. Eli nyt kun pystytään sitten ajamaan se yksi viiste aina 0–45 asteeseen kaikki asteet välillä sekä sinne levyn yläpuolelle että myöskin niin kuin alapuolelle. Ja varmaan ohjelmointi mahdollistaa myös sen, että voidaan tehdä sekä ylä- että alapuolelle viisteet yhdellä
no ei nyt yhdellä leikkuulla, mutta yhdellä työvaiheella, niin se nopeuttaa osien valmistusta paljon. Eli tähän asti mekin on Kangasniemellä noiden paksujen leikkeiden, jos on omasta leikkuusta otettu niitä osia, niin se koneistettu tämmöisellä käsiviistekoneella tehty ne hitsauksen edellyttämät viisteet, ja se on ollut niin kuin erillinen työvaihe. Ja kun se on käsikoneella tehty, niin se on aikaa ottava ja se laatu ei varmaan ole sitten ihan sama kuin tehdään tämmöisellä laserilla. Ja päästään niin kuin tähän hitsausvaiheeseen nopeammin, eli meilläkin niin monesti on ollut niin, että se hitsari itse on joutunut ne viisteet tekemään, että ei meillä välttämättä ole näitä levyosien valmistajia, levyosa tai levytyötekijöitä on ollut sitten niin paljon, että ne tekisi hitsareille valmiiksi, vaan hitsarit on itse tehnyt viistettä, ja se hitsarin ammattitaito ei varmaan sinne viisteen teossa ole niin kuin kaikista parhaimmassa hyötysuhteessa, vaan hitsaajahan pitäisi käyttää sitä aikansa sitten siihen hitsaukseen ja itse siihen liitosvaiheeseen, niin se on varmasti tulee nopeutumaan. Ja niin kuin sanoin, niin päästään laserilla tehdyssä viisteessä niin parempiin mittatarkkuuksiin ja vähemmän käsityötä, mikä varmasti tarkoittaa sitten myöskin niin kuin edullisempaa valmistusta ja että meille enemmän pelivaraa siihen, miten niitä tuotteita voidaan hinnoitella, ja varmasti myöskin osittain, että sanotaan, että tavoitteena on tietenkin se, että myös asiakkaat pääsee siitä sitten hyötymään. Ja viisteitähän yleensä käytetään sitten sen tyyppisissä osissa, missä hitsauksen onnistumisella on paljon merkitystä, eli nimenomaan koneiden rungot, erilaiset valmistettavat pitkät palkit on monesti viisteellisiä, ja sitten erilaisia tämmöisiä hitsattavia moduuleita, mitkä sitten voi olla vaikka toistuvia rakenteita erilaisien kuljettimien ja koneen runko-osissa ja tämän tyyppisissä, niin päästään sitten tekemään viisteet, ja se tulee helpottamaan ja parantamaan laatua niin kuin kaikilta osin sen tuotteen niin kuin valmistuksen osalta. Kaiken kaikkiaan ne hyödyt, mitä tämmöisestä tehokkaasta laserista, kun lähdetään tekemään näitä raskaampia osia, että mennään OUT-levytuotteesta tämmöisiin paksumpiin osiin, eli oikeastaan meidän tapauksessa, niin kun mietitään se, että korvataan niitä poltto- ja plasmaleikattavia osia niin laserilla, niin päästään näihin paksumpien levyjen läpimenoaika lyhenee, eli pelkästään jo sillä, että jos meidän leikkausaika tulee puolittumaan tai tippumaan 1/5, niin jos verrataan siihen polttoleikkaukseen, niin se levyjen läpimenoaika lyhenee ja kapasiteetti kasvaa meillä. Sama juttu myöskin siinä hitsausvalmistuksessa, niin kuin sanoin, että jos sen hitsari ei tarvitse sitä ensimmäisiä tunteja käyttää niiden viisteiden tekemiseen, niin päästään paljon nopeammin tekemään sitä itse hitsausta, ja myöskin se koko valmistus tulee nopeutumaan siinä. Sitten myöskin odotan tätä, että tämä tasalaatuinen leikkuun jälki tulee auttamaan, että joko pelkästään niin, että se pinnan laatu on parempi ja se vähentää sitä meidän viimeistelyn tarvetta ja päästään sitä kautta niin kuin esimerkiksi pintakäsittelyvaiheessa niin pelkällä puhalluksella ilman hiontaa niin päästään tekemään valmista pintaa raakpuhalluksia maalauksen avulla, että ei tarvitse lähteä sitä kappaleen reunoja manuaalisesti hiomaan, niin se tulee nopeuttamaan. Mutta sitten myöskin minulle tuli mieleen semmoinen joku aika sitten meillä oli tämmöinen reklamaatio tällaisesta polttoleikkaamalla hankitusta kappaleesta, että se taisi olla meidän alihankkijalta alihankkijalta tullut kappale, missä oli polttoleikattu 35 millinen levy, ja siinä kävi niin, että se polttoleikkauksen jälki oli niin, että se oli aavistuksen kartio, eli se levy toiselta puolelta oli mitassa, mutta toiselta puolelta sitten se polttoleikkauksen niin kuin liekki oli korventanut niin, että se oli sieltä toiselta puolelta aavistuksen pienempi, ja sitten hitsari paikotti sen kappaleen sen tietenkin sen pienemmän osan mukaan, ja sepä olikin semmoinen kappale, että siihen olisi pitänyt mahtua joku asiakkaan toisesta tuotteesta sitten tämmöinen kynsikappale sinne väliin, ja mitoitus, kun oli tehty sen isomman mitan mukaan, niin se alkoi sitten se kappale ahdistamaan, ja se valmis pintakäsittelytuote tuli sitten meille takaisin, ja hitsari hioi sitten nämä ylimitan olevat osat ja maalattiin ja palautettiin asiakkaalle, mutta pari päivää meni hukkaan tietysti kustannuksia kuljetuksista ja mainehaittaa siitä reklamaatiosta, niin tämän tyyppistä varmaan niin kuin päästään sitten eroon, että
on tasalaatuisempi leikkuun jälki. Sitten myöskin yksi tärkeä niin on tämmöinen, eli ohutlevy lasereissa niin on pitkään käytetty jo tällaista drop and cut -toimintoa, eli meillä on ainakin ohutlevytuotannossa niin on tämmöinen palahylly ja siitä kaveri pystyy ottamaan sitten ja heittää palan koneen sisälle ja piirrottaa siihen palan päälle sen leikattava osa, tai nyt piirrota, mutta katsoo sitä koneelta, että tuommoinen pala myös tuosta päästään leikkaamaan, niin tämä sama on myöskin tässä paksummissa tuotteissa käytössä, ja siitä odotetaan, että se tulee selkeästi parantamaan meidän materiaalin hyötysuhdetta, eli samalla tavalla niin voidaan kuvata se pala, mikä meillä on, jonkun muotoinen pala, ja siihen ajaa päälle sitten se leikattava muoto, varmistua, että se mahtuu siihen ja sen jälkeen lähtee leikkaamaan. Eli tämä tulee hyödyntämään sen hukkapalan käyttöä, että toki niin, että varmaan meillä ei ole kavereja, joka sen 20 tai 40 pala heittää siihen koneelle, vaan se on siinä hitaampi, mutta päästään kuitenkin tehokkaampaan hyötysuhteeseen tämmöiseen nykyaikaisien toimintojen kautta. Ja myöskin sitten tämä koko raskasosa valmistus LP Groupilla aavistuksen verran tulee muuttumaan. Eli meillä on tällä hetkellä ehkä ollut jonkun verran pullonkaulana niiden paksujen levyjen käsittely. Eli aikaisemmin ollut niin, että pidetty paksujen leikkeiden toimitusaikaa meillä sisäisestikin esimerkiksi Nummelasta Kangasniemelle tai Kiikalaan niin noin viikko tai puolitoista, että varautukaa sen tyyppisiin aikoihin, mikä on johtunut myöskin ihan siitä, että jos on ollut isompi erä tai sitten on useampia paksuuksia vaikka siinä tilauksessa, niin leikkuu nopeudet ja kapasiteetti on ollut pientä, niin nyt päästään niin kuin siitä eteenpäin. Ja toivottavasti päästään semmoisiin, että kun Kangasniemellä osia tarvitaan, niin ne olisi ihan päivissä sitten Nummelasta laserleikkauskoneella niin tehty hyvät osat valmiilla viisteillä, ja ne on sen jälkeen sitten muutaman päivän päästä niin hitsauksen aloitettavissa. Niin tämä on meillä semmoinen tavoite, mitä odotan ainakin itse innolla. Ja sitten myöskin tämä laatu ja mittatarkkuus, eli nykyaikaiset koneet, niin isot servat pyörittää leikkuupäätä, niin ei tule nykivää, niin kuin polttoleikkauskoneessa. Polttoleikkausjäljessä helposti näkyy se, että jos on yhtä koneen moottorit kuluneet tai johteet likaiset, niin se polttoleikkausliekki niin on jättänyt siihen semmoista pientä aaltoilua. Kaikki, ketkä niitä osia on katsonut, niin on varmaan tuttu asia, mistä puhutaan. No sitten kuitulaaserissa, niin se leikkuupää fokuksella on merkitys, että kuiset tarkentaa tavallaan se lasersäteen siihen leikkuu pintaan, niin nyt kun mennään paksumpiin materiaaleille, niin silloin niin kuin olemme seikkaiset, se säde myöskin siellä pikkusessa leikkauspinnan alapuolella niin on optimaalinen, niin tämmöisessä tehokkaassa laserissa niin katsotaan, miten tuo lähtee toimimaan, mutta ainakin ne mallikappaleet, mitä saatiin hankintavaiheessa nähtäväksi, niin oltiin siitä vakuuttuneita. Sama juttu myöskin, että kun leikataan sitten säteellä, niin sehän ei siedä sitten se säde semmoista savua eikä muuta, niin kone on varustettu tehokkaalla imurilla, eli se leikkuutila pysyy siistinä, puhtaana ja savuttomana, mikä tietenkin vaikuttaa siihen polttoleikkausjälkeen. Ja sitten myös nämä, viimeiset vuodet varmaan ollut jo tämä, että se suutin ja leikkuupää kalibroidaan aina suuttimen vaihdon jälkeen ja suuti puhdistetaan sitten riittävän usein, että kun lähdetään lävistämään, niin sieltä kuitenkin sitä sulaa-ainetta sitten lentää jonkun verran kipinän muodossa ylöspäin, ja siinä suuttimessahan on ne yleensä, niin sen takia sitä suutipäätä sitten on syytä puhdistaa, niin tämän pitäisi niin kone varustettu semmoisella ominaisuuksilla, että se leikkuu laatu, ja myöskin sitä kautta sitten se mittatarkkuus ei tule näitä kartiomaisia leikkuita, niin sen pitäisi olla sitten selkeästi paremmalla tasolla. Ja oikeastaan sitten yksi tämmöinen, mitä aikaisemmin niin meillä ei juurikaan ole tehty, niin me ei ole paksumpia tämmöisiä kulutusteräksiä, taas sanotaan suoja- ja kulutusteräksiä, että meillä käytetään paljon konsernissa niin armoksia ja ramoria niin kuin leikkeinä, ja näitä on paksumpia leikkeitä niin hankittu ulkopuolelta sitten polttoleikkaamalla ja jonkun verran sitten itse on ohuempia, muutaman millin, sanotaan, että
maksimissaan 8 milliä, niin itse leikattu. Ja siellähän on tämmöinen asia, mikä on tässä noussut esille, eli nämä on aika herkkiä sille lämmön muutokselle, että meillä voi olla tämmöinen kulutusteräs, mikä on hyvin tarkkaan lämpökäsitelty ja silloin sitten tietty mikrorakenne saavutettu ja sen takia se teräs on sitten valittu siihen käyttökohteeseen sen kovuuden ja lujuuden vuoksi. Ja nyt kun lähdetään tämmöisiä materiaaleja sitten leikkaamaan polttoleikkaamalla tai plasmalla, niin siihen kappaleeseen tulee aika paljon lämpöä ja silloin puhutaan tämmöistä HAS-alueesta, eli Heat Affected Zone, eli mikä siitä kappaleen poltto tai leikkuu pinnasta on sitten tavallaan niin kuin sitä ominaisuuksia menetetty, eli kun lähdetään erikseen sitä leikkuupintaa kuumentamaan siinä leikkuun yhteydessä, niin sehän sitten karkastuu ja siinä menetetään niitä ominaisuuksia, mitä lämpökäsittelyllä on saavutettu. Niin nyt kun laserilla lähdetään vastaavia paksuuksia leikkaamaan, niin voidaan todeta tutkimusten perusteella niin, että se on noin puolet tai pikkusen vähemmän kuin puolet se syvyys siitä levyn reunasta sinne levyn sisäänpäin, eli päästään vähentämään sitä muutossyvyyttä sinne levyn reunassa. Ja tämä pienempi lämpö tietysti tarkoittaa samalla sitten se, että sen karkasun pehmeneminen on vähentynyt ja sen päästään lähemmäs sitä levyn reunaa siinä alkuperäisellä ominaisuudella, mistä on sitten maksettu. Ja tarkoittaa kaiken kaikkiaan niin kuin vähemmän riskistä tuotantoa siinä varsinkin tämmöisissä raskaammissa rakenteissa, missä sillä sen lämpökäsittelyn säilymisen on erityisen tärkeää. Ja miten se käytännössä toteutetaan, niin on se, että meillä on riittävä teho, eli suomeksi sanottuna riittävä leikkausnopeus, milloin viedään vähemmän sitä lämpöä siihen leikattavaan kappaleeseen ja sen leikattavan kappaleen reunaan. Ja sitten myöskin se, että sitä tarkennuspistettä tästä linssin, mutta sen polttopään fokusta niin optimoidaan ja kompensoidaan jatkuvasti, niin silloin merkitystä, eli ei ajeta hukkalämpöä siihen kappaleeseen. Ja sitten tietysti tämmöisiä tyypillisiä nämä, että leikkauskaasuna voi olla se happi, no tällä laitteella pääsääntöisesti ajetaan niin, että siinä on se typpi, niin saadaan vähän vähemmän niitä mustia reunoja ja se pitää sen leikkausreuna entisestään puhtaampana. Ja sitten kaiken kaikkiaan, kun se prosessi ottaa vähemmän lämpöä tai se kappale ottaa vähemmän lämpöä, niin vähemmän on myöskin niin kuin suomeksi sanottuna sitä mikrorakenteen heikentymistä, eli tämmöiset kulutus- ja suojateräksien valmistaminen, niin jatkossa niin pystytään tekemään LP Groupilla niin yhä enemmän ja enemmän niin kuin omana toimintana, tai sanotaan paksummissa materiaalissa, mitä aikaisemmin on tehty, niin niitä kannattaa niin kuin meiltä kysyä jatkossa sitten kanssa. No mitä kaiken kaikkiaan tämä tarkoittaa sitten niin kuin asiakkaille, eli tämähän on se pointti, minkä takia tällaista on lähdetty tekemään, niin ensimmäisenä tietysti se, että paksut levyosat on käytettävissä nopeasti ilman välikäsiä, eli LP Group pystyy tuottamaan niitä osia ilman välikäsiä. Minä olen aikaisemmin puhunut siitä, että minkä takia me LP Groupissa halutaan tehdä mahdollisimman paljon itse, niin sehän johtuu siitä, että silloin kun meillä on joku alihankkija siinä ja sitten kun tulee sitä vaikeaa hetkiä, niin sitten se osa alkoi maksamaan, kun lähdetään kysymään, että missä osat on ja lähdetään valvomaan sitä ostoa ja muuta, niin me päästään siihen paljon helpommin omaan toimintaan vaikuttamaan kuin siihen alihankkijaan. Ja tämä tulee nopeuttamaan varmasti sitä paksu- ja ohutlevyosien toimittamista, jos joku niitä haluaa ostaa. Tietenkin me halutaan olla sitten mieluummin toimittamassa niiden rakenteiden osana, eli päästään tekemään entistä parempia hitsattuja ja kokopantavia osia, kun meillä on nämä hitsausviisteet tullut automaattisesti paremmalla laadulla, parempilaatuisia leikkauksia, eli meillä on kappaleiden ulkonäkö ja reunoihin liittyvät laatuvaatimukset on jatkossa entistä paremmat. No, nämä mekaaniset ominaisuudet säilyy paremmin näissä kulutusteräksissä. Puhuin siitä drop and cut -toiminnosta, millä voidaan saada parempaa laatua ja parempia paloja. Tässä sanotaan, että entistä pienempiä paloja niin voidaan käyttää tarkempaa tuotantoa. Niin tarkoittaa tietysti sitä, että vähemmän hylkyä, vähemmän jälkikäsittelyä ja tarkoittaa myös suomeksi niin kuin vähemmän kustannuksia. No sitten se tehokkaampi kone nopeuttaa sitä tuotantoa, että se on meille paljon tasaisempi
tasaisempi ja helpommin ohjattavampi, mikä tarkoittaa sitten helpompi, tarkoittaa aina niin kuin suomeksi sanottuna, niin parempaa toimitusvarmuutta, niin tämä tulee varmastikin myös niin kuin paranemaan. Suunnittelijat voi ehkä käyttää tuon tyyppisiä asioita, että se koko rakenne voidaan toteuttaa tiukemmilla toleranssilla, että jos niillä on merkitystä, niin tiukemmat toleranssit tarkoittaa sitten vaikkapa vähemmän hitsiä, vähemmän täyttämistä hitsiä, pienempiä A-mittoja ja tämän tyyppisiä, niin voidaan niitä tehdä, taikka sitten näiden viisteiden avulla näitä A-mittahitsiä, niin voidaan sitten siirtää tavallaan sinne kappaleen sisäpuolelle, niin se voi joissakin tapauksissa olla merkityksellistä. Ja kaiken kaikkiaan tämä lisää selkeästi meidän kyvykkyyttä, LP Groupin kyvykkyyttä, niin valmistaa yhä enemmän niin kuin tämmöisiä kokonaisia runko- ja laiterakenteita, ei pelkkiä leikkeitä. Ja silloin kun me pystytään olemaan merkittävästi suuremmassa roolissa näiden kokonaisuuksien valmistamisessa, niin tietysti asiakkaassa tarkoittaa, että aina vähemmän on niitä rajapintoja ja toivottavasti vähemmän myöskin niitä riskejä, ja se toiminta on sitten niin kuin puolin ja toisin niin kuin selkeästi joustavampaa ja miellyttävämpää molemmille. Ja minkä tyyppisiä ne tuotteet sitten on, niin nämä kone- ja laite, niin nämä on tyypillisesti tällaisia runkorakenteita, erilaisia koneiden alustoja, nostolaitteita, niihin liittyviä koneistoja, kojeikkoja. No sitten mainitsin siellä alussa, eli nimenomaan missä vaikka maata liikutellaan tai erilaisia prosessiteollisuuden aineita liikutellaan, niin tuottavuusvaatimukset ylipäätänsä ja pääomatuoton halut niin johtaa siihen, että ne koneet ja laitteet on entistä isompi, niin tässä me voidaan olla merkittävästi enemmän mukana kuin aikaisemmin. Metsäkoneet, muut tämän tyyppiset materiaalikäsittely, paksut levyosat, niin pystytään olemaan siinä entistä kilpailukykyisempi, kun se tuotanto on omissa käsissä. Ja sitten tosiaan kaikki tämmöiset muut kone- ja laite-elementit, mitä tarvitaan sitten, niin entistä parempi laatu, entistä parempi tai entistä nopeampi valmistus ja tämän tyyppiset, niin nämä on varmaan niitä, mitä tämä investointi meillä mahdollistaa ja tuo sitten hyötyjä siihen asiakastyöhön sekä meille että myöskin sille asiakkaalle. No, tämän päivän seminaarista yhteenvetona tosiaan laittaisin nuo, mitä tuossa näkyy, eli tämä paksujen runko- ja laiterakenteiden valmistus nopeutuu LP Groupilla ja sitä myötä päästään entistä merkittävämpiin runko- ja laiterakenteiden valmistukseen. No, nämä viisteet tulee parantaa sitä hitsauksen laatua. Mä sanoin, että meillä on laadussa aikaisemmin ollut ongelmia, mutta laadussa puhutaan aina niin kuin riskihallinnasta ja mitä parempi laatu, niin se vähemmän riskejä, jokainen ymmärtää, mitä se niin kuin tarkoittaa siellä. No sitten nämä kulutusteräkset, suurlujuusteräkset, niin päästään siellä yhä paksumpiin rakenteisiin omassa tuotannossa ja päästään niitä käyttämään edelleenkin, niitä riskejä vähenee. No sitten nämä yksi alihankkeen, jos päästään vaikka se leikevalmistaja päästään meidän ketjusta poistamaan, niin se tarkoittaa vähemmän riskejä siihen asiakasyhteistyöhön ja koko sen projektin hallintaan, mitä LP Groupilla sen asiakastyö viemiseen viedään, niin se tulee vähentämään sitä ja parantaa meillä entisestään sitä toimitusvarmuutta. Ja sitten myöskin niin kuin meillä Groupin sisällä tämä tuotantoketju Nummola, Kiikala, Kangasniemi, niin päästään entistä paremmin hyödyntämään sitä kokonaisuutta, eli se meidän visio siitä, että ollaan se yhden lukun toimittaja, niin tulee entisestään vahvistumaan tämän investoinnin myötä. Tässä tämänpäiväinen ja seuraava webinaari mulla on tuossa joulukuun alkupäivänä 11. päivä, torstaipäivä edelleenkin. Silloin katsotaan sitten tällaisia jikien käyttötuotteiden valmistuksessa. Siihen on saanut sitten meiltä LP Groupista niin sellaisen suunnittelijan mukaan, joka näitä on pitkään tehnyt, niin jos tulee kysymyksiä tai ajatuksia, niin niitä voi vaikka etukäteen sitten laittaa. Niin katsotaan käytännössä ja muuten me valmistellaan sitten muutama konkreettinen esimerkki, niin minkälaisia hyötyjä jikien käytöstä niin tuotteiden valmistuksessa on. Ja kertauksen vuoksi LP Groupista vielä, eli me halutaan tarjota koko meidän valmistusketju
laserista sinne kokoonpanoon, eli tehdään tosiaan sitä ohutlevytuotantoa nyt myös jatkossa entistä paksumpien levyjä, niiden särmäyksiä, hitsauksia, robottisoituja hitsauksia, mekanisoituja hitsauksia, pystytään tekemään niitä pieniä kappaleita sieltä pienestä jousi tai sanotaan, että vaikka 3 milli pyörätangosta tehdystä osista, niin aina isoihin 20 tonnin kappaleisiin asti. Maalauspintakäsittely meidän omissa käsissä, kaikki kokoonpanot, testaukset, asiakkaan haluamat varastoinnit ja logistiikat hoituu omasta toimesta, eli halutaan tarjota tämä koko ketju niin kuin asiakkaiden käyttöön, niin tätä varten me ollaan olemassa. Onko tämän päiväisestä webinaarista, aiheesta tai laserreikkauksesta kysyttävää, niin nyt olisi hyvä sauma, niin vaikka kättä pystyy, niin annetaan täältä sitten puheenvuoroja. Voi myöskin laittaa tuonne keskusteluun, niin vastataan, jos sen tyyppisiä kysymyksiä tulee. Ei näytä olevan, niin tuosta löytyy vielä minun yhteystiedot, eli jos näissä tuotannollisissa tai kaupallisissa asioissa on kysyttävää tai muuta, niin voi olla sitten minun yhteydessä. Ja muuten niin kiitän tämän päivän webinaarista ja tämä löytyy jatkossa tuolta meidän verkkosivulta. Sitä voi sieltä käydä katsomassa ja kertaamassa tärkeimpiä osioita. Ja jos ei muuta, niin tervetuloa sitten siihen seuraavaan webinaariin. Ja minut tavoittaa tosiaan puhelimella ja sähköpostiakin saa laittaa. Omalta puoltani kiitoksia ja ei muuta kuin asiaa.